No niin, terve vuo. Että voi perkele, kun tilasin Metsolan Jounilta sahaa! Aukastanpas tämä. Päkiitsi, mitenkä tämä aukastaa? Päkiitsi. Se ihan sahan tilaa. Mä otan 13 jen innovation. Tuossa on oil filter, on tuo Kohlerin oil filter. Katsotaanpa. Mitä tästä seuraa? Katsotaanpas. Jättäkö mitä tästä? Mitä ihmettä maa? Että kun on sahaa! Tässä on tuota vaijakset. Isomman raivaus. Saha! Siinä on vaijakset. Siellä ohi kirri. Mukia kirri. Siellä mukia kirri. Mitähän lille tuossa? Tämmöisessä louvassa. Mikä tässä on? Siellä on terska. Terska. Mikäs tämä on? Ilman puhisteeko tämä? Tämä on Scarlett. 22,5 milliä terää. Scarletti on tuo. Tämä oli ihan ohjekirja. Takuu sopi. Siinä on takuuehto. Takuu juttu. Takuulla toimi. Mikä tekee tässä on? Tässä on kirja. Mukia kirja. Onpa paljon. On mä... Pääsikö tällä? Mähän on niinku... Aikoinaan astronautit, kun opiskeli tuota alatelevien astronautin, niin tuota... Yhtä paljon kirjoja, mukia kirjattu. Tuontaisiko tätä lukkoa? Tässä ensimmäisenä on Brooks Taxvin käyttöohje. Mä oon 55FX, tämä pitää 55FXT. Tässä on nuo... Suihkuvehkeet, mikä tämä on tämä? Mikähän tekee, että se on toinen tuo ilmanpuhista? Onko se talavikäyttöön tuu? Miksi? Oi miksi? Oi miksi ei saavu noutamaan? Eikö se tämä lähtöä pou? Teekö se viäntte? Perkele ampujain.
Joo, tämä on nyt. Tässä ei ole niinku oiva pattes. Niinku isoin huskuko tämä. Pitäisikö ihan kahto ohi kiinni? Tointasko? Näkyykö tässä? Varmaan niin pientä kirjoitusta, niin mä oon monasti on, että ennen vanha ihminen ei niä. Kuolemaa otellessaan ei niä. I don't see anything, not getting anything. Isi. Aikastamme se. Tiellä on näitä. Kato FXT. Onko tässä suihkukoneen vehkeet? Toisenlaiset valjat on tässä, kun tuota... Tässähän ei ole tuota raivausteelle. Tässä ei ole kun tuo... Joo, tässä on tuo. Tuo, joka tulloo tuonne. Mä oon niinku metsäraivuri. Ratsameivuri. Tää tekee ne tuu ilmanpuhisti. Mitenkin se lähtöö poistuu ilmanpuhisti. Tämän syön kiinni raivaussujen terää suo neljällä ruuun. Suojuksen kiinnittäminen. Terän kiinni. Joo, tukilaptot oikein rohotetään keskireikki. Haketerä. Kasukasva koskettaa akkua. Hän tässä akkua on. Mitä ne hurjivat. Mitenkin se lähtee tuo? Mitä tähän nyt tuu? Onko se varalla tuo? Tässä on vaihto. FX-paino. FX-T on tämä. Ja pitää nyt olla niinku suihkukoneen vehke tässä. FX-vai... Kuukautiset on pitää. Talvisarja. Ilmanotto. Onko se sitten talvisarja tämä? Talven tuiskui. Lämpötä on asenne kulmissa, jossa on ilmakanaa. Joo, se on tuo, talvisarja on tuo. Winter package. Tuo on tuota, ja tämän takia minä tämän nyt ostin se teräänkin tuo, katsoa.
Kengen tämä? Joutokäynti, siinä on joutokäyntinoppa. Kipinen verkko. Perkele. Se on lämpökahvatkin. Saatana. Porukat. Katsotaanpas mitä nyt. Se selvitti vähäisen. Minkälainen? Haisokko? Haiso se uudelle tavalle. Mikähän tuossa on jokin? Mikähän nappi lettuu? Eikö sinä antoo puoli puriista? Varmaankin. Onko tässä puolipuriistin? Pyllyreikä puriistin. Onko puolipuriistin? Puolipuristusventti. Niin on. Semmonenkin on tässä. No on ne nykyaikana kaikki suihkuvehkeet. Mitenköhän se tämä lähtee, tämä pohja? Tuosta pannaan tuo, vai mistä se pannaan? Vejetäänkö tätä vai työnnetäänkö tätä ryyppy? Vai tarvittuko tämä ryyppy? Minnekä päin tätä pitää? Hyvälle haisen vaan tavaraa. Nauhoittaa se tämä värkki. Nauhoittaa se minuun. Hirviä porukalla. Pitääkö tätä nostoa vai mitenkin? Tämä sarvi pitäisi varmaan olla. Taitaa olla näinhän se tuo. En mä jengi. Mikä? En mä ne jengi. Onko sillä vasta? Pitikö sillä ruuvi vasta? Mistäs minä semmosen sua? Tässä. Ei teillä oo. Perkele. Tyhjä olet se. Onko se tässä? Ei. Ei se, se mennä tyhjään sun. Sitten mä tykkään nyt tänne.
Ei tästä puuttuu nyt osa. Perkele. Pitäkö sen jo itse ehtiä osata? Katsotaan nyt vielä. Pitkän tienhän se pitää. Tuolla avain on. Tässä se pitäisi olla, jos on. Ei oo. No perkele. Puuttuuko? Onko vittuillessa jättänyt pois? Kun pitkän tien kuluu, niin se on saattanut puolta. Katsotaanpa. Tilbehö. Mitenkä tämä on kasattu? Ei tässä mitään sanota. Sen pitäisi tuosta mennä, mutta ei teillä ole kyllä mitään vastakappaletta. Sitä puuttuu tuosta osa. Ei se saa kiinni mistä. Se jossain. Vai onko siinä? Ei niin mitään. Se on se siinä, mutta se on se vähän vijous. Ei mene, ei tappu mitään. Perkele. Pitäis olla jo pien meisen. Pitäis olla jo kaikki seiväskangista lähtee. Onko se jossain tuo? Ei se näissäkään, ei oo. Puuttuuko se perkele? Nyt on puona tähän minnekin. Eihän minä vasta nostin sen tästä. En nyt oikein voi puodakaan sitä. Ihan suoraan nostin. Katsotaan. Eikö siinä ole mui? Ei siinä kyllä perkele ole. Ja sitä puuttuu se. Tässä pitäisi olla joka. Ei tässä ole minkäänlaista, johon kierrettuu. Siihenkin loppu ajoo siihen. Eskelinä iskäämistä, etkä perkeä. Voi vittu. Onko se jossain teipattu tänne? Näissä nyt oikein missä on tiedäkin. Entä tämä nyt ala, kun teki ihan se tarve purkkukka. Ei sitä kyllä ole missä. Niin semmonen T-mallinen kappale.
No pelki. Sitä puuttuu. Siihen tuohon pitäisi semmonen liitoskappale olla tuossa. Sitä ei kyllä oo tässä. Ei, se on tyhjä hole. Missähän se on? Kyllä se on tässä. Tässä. Ei, tässä ei kunno vaijia. Perkele, sitä puuttuu jo. Ei oo tässä. Ei huono tuossa. Minä suoraan sen nostin vaan tuo. Sen kummemmin on häntä oppaneita. No se jokki pitää, minä sitten olisin kokeillut. Se jokki pitää puuttua aina, että perkele sinä. Ei kokeilla. Pitkässä karvassa on perkele. Tässä on se vettä ruppaa. No ihan ukkosen näköinen ilmi. Nyt tässä on. No ei se oo. Ei se oo tässä. Ja tässä ei oo kun tuo tulppa-avain terään tuo. Eihän ne tuo. Ei se oo tuo. Tuo on terää. Terää pannaan tuolta. Vai panna? Panna. Eli sitä puuttuu tuo. Tässä on tässä tarvikelaika. No ei se kyllä oo. No vähän sitä saatanaa jättiin. Perkele. Hän tuohon pitää semmonen lukkolevy. Minnekä se hävisi se pien meitsi? Tekki jo otti jo jalat alle. Perkele. Mihin se nyt puona tässä? Eihän se, ei. Tämä on nyt luulisi niin huonosti pakattu, jotta on puoli. Ei perkele. Minä en nouse siitä. Etkö osu? Ei ole tällä puolen. Pituutta se voi tulla. No ei se kyllä tässä. Koska tuon tuon jäljet vielä. Eihän tuonne välille puolella. Se on niin monessa mutkan kautta. Tuo puuttuu tuo. Tuo puuttuu. Yhtä puuttuu, sanoo Piru kuin kusiaisia. Perkele. Voisin kokkaan. Kuitenkin tässä. Nyt pettymysen pettymys. Nyt minä puukon. Nyt on pettymysen pettymys. Ei nyt voi kyllä. Onko tämä? Eihän nyt vielä ole, jotta olisi teipattu johonkin. Tuossa on tuo, terän kiinnitysruuvi. Ja näissä se ei ole. Tämä on tuo, tällä pannaan tuo terä kiinni. Tällä se käy just tuusi. Voi perkele! Eipä sitä kokkeetukkaan sitten.
Minä oli, että minä lähden vähän kokkeen. Se kyllä puuttuu tuu. Missä se leivetissä se on? No se on niin pitkän reissun tehnyt, että se on hävinnyt. Eihän se nyt ole tässä. Että jos se kuuluu. Katsotaanpas vielä tuo ohjekirja. Siis tuossa on tuo. Tässä se ei ole. Luulis tommonen, että se on... Tuossa se ei ole. Tuossa. Talvipaketti. Tuossa on tuo. Tuossa on tuo. Tuo. Tuo on. Tuolla on tuo. Noilla enoilla ei ole. Tätä on tuossa ja muuta ei ole. Voi perkele. Se puuttuu, se terän. Tai tuon kiinnitysruuvi tuon. Täkki ette vielä käy aitan sillalla käy kahto. Se on saattana tipahtaa. Mitä tähän nyt kuuluisi? Perkele itikatkis. No voi helvetti. Missä se on se luettelo, jossa on nuo kaikki osat? No saattana puolta. Eihän se teipattukaan ole minnekin. Missä se on, jossa on kaikki nämä osat, mitä sinne kuuluu? Kahvan säätö. Puolipuristusventtiili. Ai siinä erikseen tuossa mainita. Onko se, että tämä ei... Että se on jotenkin... Pitää olla nahnikas. Perkele nahnikas. Tulehan tämä. Tähän nyt luulisi, että tuommoinen osa, niin kyllä nyt on se hyvä pikkiä. Ei nyt hyvinkään puolustuukia. Ei se kyllä tässä oo. Mä munnin koetteluksi tämä homma nyt tänä päivänä. Ei nyt oo tielläkään. Mikäslainen se tämä on? No tässä on tuo, että se kiristyy tuota vasten. Ja tässä se ei oo. Tossa on tahvan lämmiti. Näissä se ei oo. Ja tuosta se puu. Minnekä se tuossa? Joo, tästä puuttuu se. Yhtä puuttuu, se on pirukun kusiaisia. Joo, tässä pitäisi olla se. Siinä se tuo ruuvi, mutta... Eikä se ole tielläkään. Joo, näin se on, siitä puuttuu osa. Voi perkele. Ruppaatko se, ei se ota. Ei se ota, kun ei ole mitään mihin ottu. Voihan vittu. Meihän se loppu sen. Sepä oli pitkäaikainen ilo. Pitäis käydä tuolla kahto.
Sulla on se vanhempi pieni, mutta olisiko siinä? Minä en kyllä löyvännyt. Se on puona. No niin, monen mutkan kautta tullut, niin eikä ole tässä. Tässä ehkä tuo terän suojus on puona. No voihan perkele. Eikä ole missään näissä kopsissa. Ei ole näissä. No voihan helvetti. Sitä ei oo. Ja minäkään tuota vanhemmastakaan kato. Se on se pienempi raivu. No se loppu. Eipä ole pitkäaikainen ilo perkele. Joo, se. Liian yksinkertaista olisi ollutkin, jos olisi käynyt tuosta toisesta pienemmästä tuo ruuvi. Ei se käy, siinä on erilainen kuin tämä kiinnityssysteemi. Ei käy tähän. Siinä ei, ja siinä pitäisi tässä olla. Tähän työnnetään semmoinen ilmeisesti ruuvi. Holokki jokki. Vittu, että minä en kyllä löyvä sitä mistä. Näissä ei oo. Siihen ei oikein mitään oikein. Mä sen oikein mitään munkaanlaista. Niin no periaatteessa mikä tahansa. Mutta käykö siihen sitten tuo minkälainen se pitää olla. Siihen liian pienen laittaa se särkkäytä. Onko tämä metallivaluote? Tämä tankissa on jossain pussissa. Ei. Sitä ei oo vaan matkassa. Ei siinä sen kummassa. Ei siinä ei. Näinpä nyt pääsy. Enpä ois halunnut kokeilla. Arvoisin, että minä olisin lähtenyt tuosta kokeilemaan. Eihän se nyt niin yksinkertaista ollutkaan sitten. Perhereikä. No joku 9 mm ruuvi tai joku. Sen oikein mitään muutakaan oikein. Vähän persen läpi. Niinpä käy. Tässä on ne, eihän se on missään. Tuossa, eihän se on. Ei on ne, ei. Se on sillä sipuilla. Ja tuo vessa, että taitaa ukkospilvi tulla kyllä. Olisin nyt kokeillut tuota. Näin se männöö aina. Se jokki aina on. Jokki aina tullut, että et sinä nyt perkele kokeile sitä. Vittuilu voi aina jotta vittuilu. On vittu. Eikä se minnekään ole teipattukka tänne. Ja yleensä lähtöä nämä irti, niin mä viennetäänkö ne vaan tuosta. No ei se nyt oo tulla sisällä. Perkele! No sitä ei oo, sitä ei oo. Sillä sipuli sen kanssa. Tässä ei kun nuo. Olisin nyt kokeillut tuota. No etpä kokeile, kun panna ruuvi piiloon perkele. Kyllä se nyt on uskottava, ei sitä oo sitä osso. Ja minä nyt löysin tuolta. Semmoinen katalogi netistä löytyy. Se on semmoinen, se on vielä tähän semmoinen neliön mallinen pitäisi olla se. Tähän ei niinku normaali tuo, jos pannaan mutter, niin se ei käy. Se saattaa halakasta. Tämän se pitäisi olla semmoinen neliön mallinen, että se tullo, tässä on neliö tämä reikä, niin siinä. Ei päässyt kokeilemaan pelkiä.
nyt minkä on kierretty? No ei se oikein ole missä. Ei se pysty olemaan. Lähtikö nämä nyt tuosta vaan vääntämällä vai mitenkä nämä? Lähden mille. Mutta ei se nyt nuissakaan ole kyllä. Tois se nyt merkattu tai teipattu johon. Siellä on joku tuota tuo muka. Rasvassa on tuo. Ja näistä ei oo missään. Eikä tässä ei oo. Tässä ei kun tämä on. Tulis, että se näissä pusseissa ois tuo. Jo, te siinä ilmeisesti tähän riittyy se neliosa tai nelijän mallinen se mutteri ja sitten on semmonen kumitutti alla, joka pitää, jotta se ei tästä tipaha pois, kun jos tämän aukasoo koko. Niin ne puuttuu nyt tästä. Ja onko se kumitutti puonna ja se tuota, eihän nyt missä ole täällä kopan sisään. Sekin on yksi mahdollisuus. Ei helisissähän se tiellä. Se olisi tänne. No ei se kyllä tielläkään. No ei se kyllä helisi tiellä, jos se oli. Se on puu, se on mänty. Eikä ole tiellä missä. Minä löysin sen tuolta, mutta tää joka paikassa tilaa tavaralla se. Ja on se perkele, jos jotain tilaa. Se on niin monimutkaista. Jo olinkin, että nyt sitä vähän kokkelin tuossa saunaillan kunniaksi, niin tuota raivuria. Enpä eläpä kokkele perkele. Ei. Esim. Piällään 7-3 viikkoa sitten. Osia Kiinasta ensin 3 kuukautta. Sitten pienet mahdollisuudet ehkä. Katsotaan nyt tämä vielä läpi. Ei tiedä missä kyllä on. Tässä ei ole kuin tämä terän suojus. Tässä. Tässä on tämä keksintö, tämä talavipaketti. Tiellä ei ole. Toinen talavipaketti on tässä. Tällä on ruuvi, mutta no ei kun tämä vaan pannaan tämä suljetaan tuo ilmanotto. No sitten on tämä terä. Ei nyt tällä tämän terän sisällä. Pitäisikö se nyt aukata tämäkin? Siis tänne teipattu. No ei ole teipattu tänne. Siinä on skarletti terä. Oisin kokkeillut. Etpähän nyt kokkeilikka perkele. No persekarvi. Siinä se ei ole, eikä ole tässä laatikossa, se ei ole. Minusta se ei ole missä tiellä. Jo, eikä ole tässä kirjasessakaan, ei ole. Tuosta tuo minuun. Käydään vielä läpi. Tässä on tämä avain, no tässä ei ole. Sisälle ei ole. Se on sen kokoinen, se kyllä näkyisi, jos se tässä olisi. Otetaanpa nämä vielä ulos tästä. Jos nyt jossain tiellä olisi. Nyt luulisi, että se olisi näihin pusseihin laitettu. Mutta se on saattanut olla, se on tuossa paikoillaan ollut. Mutta se on tuota... Se on se kumituluppa, joka siinä alla on tuossa. Tässä, joka painaa sitä, että se ei pääse minnekään. Niin se on se puona. Ja silloin on lähtenyt kävelemään se mutteri. Tavallista mutteria tuohon ei oikein voi laittaa, koska se saattaa murtoa tuon laipan. Tämä. Saattaa murtoa. Merkki perreille. Että se oikeeta. Kekki vittu jo kumarassa, oikeeta. Tässä on teränpultti,
Tuolla kiristetään terää. Tänno. Mene sinäkin nyt sinne. Tuossa on tällä kiristetään, pannaan tuo terää paikoille. Ja tuossa on tuota vasenrasvua tuohon kulmavaan. Tässä on sitten, tässä on tuo kuusiokoloruuvi noihin kiristämiseen. Ja tämä koppa, talavikoppa. Ja sitten on tämä ilman suodatin ja eipä muuta. Ja näissä ei ole. Perkele. Se on tietysti just tässä, joka mulle tullut tämä kappale, niin se on jäänä löysälle se tuosta se ruuvi ja se on puonut. Tai se mutteri tuosta piästä. Se on semmoinen neljän mallinen mutteri, jotta se tullut niin kuin tukevasti tähän. Normimutteria tähän ei pie laittaa se haju. Eikä näihin ole teipattu mihinkään se kiinni. En minä tätä kasso ennen kuin tämä on kuota. Ei se tässäkään, ei se. Ei se kun ei ole, niin ei oo. Se on uskottu. Persereikä sanon minä. Siinä on tuo. Tässä ei oo. Tuossa ei oo. Se, jos olis, niin se olis tässä pussissa. Jos se olisi erikseen tässä pussissa. Tai sitten tuossa, jossa on nuo avaimet. Ja niissä se ei oo. Ja tässä se ei oo. Tässä ei oo kun nämä valjakua. Tässä se ei voi olla. Niin tässä ei joku valjat, vaan ne lukot, no, valjahen lukot. Näin sitten täällä on joku tuo tasku, en tiedä, tänne. Ei. Olisikin ollut hieno, jos olisi laitettu. Perkele. Tuossa on tasku, on tarvikkeelle. Ei se ole siihen. No on se perkele sitä meikäläisen tuuria kyllä saatana. Yhdestä pienestä ruumutterista on kiinni. Perkele. Koko homma saatana. Tää ei kyllä. Ei se tässä se, tässä oli tuo. Vai, mutta en minä tätä kasso ennen kuin minä saan osaksi. Oisin koppi. Etpä kokkeli, et perkele kokkeli sitä. Vaikka itkisit, niin et kokkeli. Kyllä se sillä tavalla on. Helenkin. Pyyksin kanssa saa. En minä oikein mistä sitä löyvä. Kun ei se missä ei tule vastaan, niin ei tule. Jos et löydy, se pitää tehdä. Jostain semmoista tuota. Olihan mulla tuossa kierteistä semmoisen ohuen tuohon, mutta on se vittumainen setki. No voi hyvää perässä. On tämmöisiä meikäläisen tuuria. Kauvat. Yleensä se on, jotta se jokki. Just oli, jotta nyt minä kokkelen tuossa äkkiä kasson ja kokkeilen. Näin se käy. Kokkeilepas perkele, se yksi mutteri puuttuu ja vittua kokkeile sen. Se ei oo näissä, niin se ei oo. Ja se ei sit muutu missä. Ei oo tielläkään, ei oo missä tuolla louvan nurkissa, ei oo. Se on, tietysti voipa se tehtaallakin jäädä pois. Eipä sen puoli. Mutta unohtuu laittamatta. On se niin pitkän matkan tullut, jotta
Jos se on tämä tässä semmonen kumitulppa, joka työntää sitä tuota. Jos se on ollut löysällä, niin silloin se on tämä lähtenä eri taloksen tuu. Ja se on sitten tuolla kuljetuksessa ja rullussa, niin se on... Ei sillä missä se ei niinku ralissutkaan, jotta olisi ollut jossain kulumassa, niin tuo mutteri. Jos jossain olisi mutteri, niin olisi se tuossa, kun minä sitä... Niin olisi se nyt auttoon, kun olisi se nyt ralissut. Ei se kyllä ralissu missä. Ja koko ajan kuljetin sillä tavalla, että se oli niinku tämä, tuo oli vähän hajonnut tuo yläpiä tuosta paketista. Niin se oli tuota, mutta minä, onko tällä jo piäski? Että tulukkee pois, minä panen oven kiinni. Niinpä on. Osin, että olisin pysynyt kokeilemaan. Äkkiä tuossa saunoa lämmittäessä olisin kokeilemaan. Niin se männä, se on. Tämmöistä se on se tuuri, kun on tuuri ja tuuri kohdallaan, niin se on tämmöistä. Vittuilu. Ei nyt ollut tässä olisin takkuupape. Ei nyt siinä ole. Ei se oo takuu sopimus tässä. Ei se oo tässä. Ei oo. Se on monta päivää. Ja toisinaan tehtaalta tilluttaa tuon osa. Se on niinku Husqvarna oli tuo... Kysyin tuota alkuperäistä tuota... Hihna pyöree, niin se olisi toista viikkoa olisi. Mä mennään tuossa nyt useampi päivä tuossa. No on vähän sitä saatana, se pitää osaa olla kiinni. Perkele. Näin se pitää tuohon vettä ja minä en katso tätä ennenkään. Minä ensin, että minä tuohon normi, mutta ei siihen passo, se murtaa tuon, jos siihen normimutterin. Siihen pitää olla se neliön malli. Se niin kuin tukkoo sen tuosta, niin se murtaa sen muuten tuosta poikki. Ja sitä ne ei korvoa, jos siihen pannaan. Takkuu ei sitä korvoa, jos siihen pannaan tuota, nauhoittaako se estämää paska nauhoittaa. Takkuu ei sitä korvoa, jos tuota... Tämä murtuu tuosta, vieran mutterin takia. Takku ei sitä korvoa, vaan sinne pitää. Perkele, tulkee pois sieltä! Työkki tänne tulee, että siellä ei ole pesäpaikkoa. Niinpä käy siinä hommassa. Etpä saa. Mänkepäs pois työkiä. Eipä sahattu, eipä kokkeilu. Niinpä käy siinä hommassa. Niinpä käy. Eipä sahattu, eipä kokkeilu. No voi perse. Tällainen vetää mielen matalaksi. Lähtee vain. Eikä se missä se ei täällä voi olla. Vittuilua sitten. Persreikä vittuilua. No ei sitä kun ei on, niin sitä ei oo. Voi jumalauta. Pan tuon oven kiinni, ne on kohta. Piäskyttellä pesse, ei tarvitsisi tänne tehdä pesses.
Ei se ole kyllä minnekään puonakka. En minä. Eikä se on kyllä niin pien osa, että vaikka olisi puonakin, niin ei sitä kyllä löydy. Tässä minä aukasin tuon paketin. Ei sitä kyllä tässä ole, uskottavaa se on. No voihan persekarvat sanoa minne. Mä en semmoseksi tuos hommat. Oisin nyt kokkeillut. Arvelin, että minä äkkiä tuossa kassoin ja pistän kokkeeksi. Tuossa mitä ponssella tuossa hakkasin, niin siinä olisin vähän kokkeillessa, niin ruvennaan sitä taimikkoa. Kokkeillepas perkele. Pilluiluva saatana. On pilluiluva perkele. Siinäkin on tuon kasan pialle on noita. Voi jumalauta, lautojen lauta. Ja se on kyllä niin pieni ruuvi, että ei sitä kyllä. Eikä tosiaankin siihen ei tuo. Sen ei tavallinen tuo ruuvi, niin tämä mutter ei käy siihen. No enpä ole tämmöiseksi kyllä arvan. Keksintöjä helvetti. Kaikenlaisia keksintöjä pelkki. Näppään tuon ovenkin, niin pääs kyllä tänne. Minä en löydy. Etkä ole sitä kyllä, en minä en kyllä löyvän mistä sitä. On kyllä semmonen osa, että se on lähtenä käveille. En talouksia. Voi jumala. Voi jumalauta! Eihän tänne nyt jäänä piäskyjä. Ei tarvitsisi jäädä tänne, teillä on vähän. Ei oikein tieltä pääse pois, ne männit. Että eihän teillä nyt, onko teillä piäskyjä? Hyviä pesäpaikkoja. Ei teillä oikein. Vähän epäkohta sonnassa sitten. Minä en kyllä löyvä pitää sanoa tässä nyt. En löyvä mutteria kyllä. Vaikka itkisit, mutta mutteria et löy. Pelkki. Vähän teillä tankissa on, jotta on tullut. Ei se ole. Voi pyhä pelkki. Teipattu, se on tuossa ollut. Et näette, että se on on kyllä pölyssä on tuo reikä. Eli eikö siinä ole sitten ollutkaan tehtaalta tullessa? Katsota. Minkä näköistä. Onhan se niin kiva, voi olla, että vaikka tehtaalta lähtissä puoli. Ja tietysti sattui minulle sitten. Minun. Eihän nyt ole kenellekään mulle sattua pelkki. Kyllä on tollakin hoopi. On tässä kaksi mahdollisuutta, eikä ole. Et missä ei pysty oikein olemaan. Tuohon se tulisi. No. Kiristettäisiin vaan kiinni. Valjaat selkeä ja ajaa. Mutta etpä aja. Voi! Eikä missä ei ole tullut, että olisi liimattu.
matkaa mihinkään. Ei sitä oo. Eikä ollut missään tielläkään, ei ollut. Se on oletuksena, se on tuossa mukaan. Onko tässä missä sanottu? Se voisi jossain olla. No ei, ei minusta. Joo, se oletuksena on, jotta se siinä on tuo. Pitäisikö se olla tässä jo nyt tuossa ostohetkellä, jotta se on? No ei se nyt ehkä. No sitä ei oo, vaan se on, se on uskottavaa, nyt ei auta vänkiin. Sitä ei oo. Ei oo sitä siinä. Voi perisen reikänäinen kanssa. Et onnistat nyt saatana. Toisinaan se mennä pitkälti ennen kuin saat tuon osansi. Voi jumalauta! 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 En minä keksi missä. Kyllä nyt olisi noissa pusseissa luullut olevan, jos se olisi irtaillut. Siinä on vaan semmoinen, että se on yksinkertaisesti jäänyt jo tehtalapuna pois tuo mutteri siitä. Se erikois semmoinen neliömallinen mutteri. Vittuillessaan sitten vettäneekin pois koko. Sille yhdelle pölökkypielen niin paskalaiselle. Tuntuu no huskun osakki olevan nyt, että ne kiven alla, että ne joutuu tillaamaan tehtaalta pitkään. Olisin kokkeilla. Etpä kokkeilla. Varmasti perkele, et kokkeli sitä. Ei nyt missä täällä on. Ei se ole tuollakaan missä. Voi hyvä vittu, semmoiseksi mennä seho. Sinnepä oli raipaussahan ensi esittelyosia. Ei sitä ei oo, ei siinä mitään. Siinä on se kumituttero, on siinä. Siinä kuvassakin oli kumituttero. Niin se on se kumituttero, sitä puuttuu. Niin se on se kumituttero pitää sitä tavalla, että se ei niinku pääse sieltä pois. Ja se on se, joko on jäänä pois tehtaalla tai tipahtanut, että huonosti ollut kiinni, onhan se pitkän tien käynä, niin se on tipahtanut pois. Ja se nyt se mutter puuttuu siitä. Persreikä sentään. Minä löysin siihen jopa varaosan numeronkin siihen, mutta ei se nyt tillo, pitäisi nyt olla kaikki osat paikoilla. Ei sitten, ei oo missään. Minä tuossa aukaisin sen paketin ja enkä sen kun nostin vaan ton sahan siitä ja rupesin kassoon. Ei voi mitään, ei oo, perkele. Onhan mun persekarva. Tavallista siihen ei voi laittaa, koska se särkösi. Saattaa murtoa tuosta sen mustia pilvi. Murtoa tuosta sen murtuneen mielin. Niin Voi jumalauta!
Jos olisi ollut ruuvi, minä olisin jo ollut sahhoamassa tuolla. Etpä sahho, perkele. Ruuvit hävitellään, niin saatana ei se sahho saata. Hei. No onpas tämä nyt. Vähän vaille jää. Osso on ihan vähän vaille kyllä asiat, jos ruppi. Ammattimaista pilluilua kyllä. Eikä tässäkään, ei tästä minä se autosta toi vaan tuota suoraan. Ei se kyllä oo tässäkään. No on se ammattimaista pilluilua perkele. Tästä toin nostin sen tuohon. No ei se oo tässä. Eikä osan se kulaa, että tässä osan se nätissä, kun minä nostin niin tuommoinen ruuvi. Se on pitki, se on jonnekin. Mistä nyt Ruotsista tullaan, no vitusta. Niin. Jonnekin se on puu. Eipä sahattu sitten.